No niin, tällä kertaa ollaan kuljettimen rakennuksessa siinä vaiheessa, että aletaan tekemään näitä kolia siihen. Tässä on nyt tämmöistä muovilautaa sahailtu koliksi. Nää sitten passaillaan vaan kaikki samaan mittaan. Ja meillä on tässä yksi palikka, mikä meillä on niinku ohjurina tässä ollut, että samoihin reikiin kun porataan, niin osuu suoraan toi leveys tuonne ketjuun kohilleen. Ja kolmen pinkkoja tehdään nyt sitten. Näihin täytyy vielä yksi pätkä sitten tehdä lyhyempi sinne ketjujen väliin, että se raapii tuota kuljettimen pohjaa ja vie mujut mukanaan seulaa, että ei jää siihen kuljettimen juureen kaikki roskat. Ne on ihan tosiaan isommasta muovilevystä vaan sahailtu nämä palaset. Tuolla on ihan liukkujiiri sahalla tehty. Siinähän meillä olisi valmiita palasia taas alkajaisiin. Ei muuta kuin siirrytään kiinnittelemään näitä tuonne kuljetin ketjuihin. Tosiaan tähän ylimmäiseksi tulevaan levyyn tehdään vielä sitten semmonen pienimuotoinen, vaikka tuo ylimmäksi tuo mahtuu mukaan tuohon viilapenkin väliin. Pikku upotus tehdään tohon. Mutterille, ei jää mutterit ainakaan kantamaan. Noin. Se mutteri menee vähän sinne syvemmälle. Katsotaan, miten nämä tänne asettuu, nämä kollat. Tuo vaikka alimmaiseksi tuo kola. Tuo siihen keskelle, se ei haittaa mitään, jos tämä mittaa ihan täysin täsmännässä halkastussa levyissä, että sille ei ole mitään merkitystä, se ei tule puuta kulettavaa tai muutakaan. Eikä tää kautta täysin tarkka tarvi olla tai tureudakaan, kun se nyt yritettiin tehdä vähän tarkemmaksi. Pikkusen porata vielä syvemmälle, jäi vähän matalaksi tuon.
Noin. Siinähän se olisi yksi kola valmiina. Nyt tosiaan vielä tänne väliin tehdä se lyhyempi soiru tuosta samasta materiaalista. Täytyisi oikeastaan olla semmoinen kahden levy paksun, että se oikein hyvin liukkuu tuolla pohjalla. Se ei sitten ota mihinkään kiinni ja ei nämä ketjut laaha sitä kuljettimen pohjaa pitkin. Sitten olisi seuraavaksi passeltava tämä keskipala sopivasti tänne kuljettimelle. Tuossa kohtiin se mahtuisi hyvin tänne ketjujen väliin. Ja sitten tuolla mitoituksella lähtee koittamaan porata vähän merkkireikää tonne. Kokeillaan onnistuuko meidän uppokantarumin idea, että saisi kannat tosiaan tolleen upotettua, ne ei ole kiinni mihinkään. Tähän pitää nyt tosiaan tehdä vielä pikku upotukset, että mahtuu noin voltin kannat olemaan tuolla. Kokeillaan, miten se menisi rällätellä tuosta lamerilla aikalla. Saatiinhan siihen pienet upotukset kannoille. Otetaanpas sitten uusi yritys. Otetaan kanat reikin vähän isommaksi. Tuolla porakone isommallakin terällä. Tuota pitää vielä vähän ottaa lisää. Yritys numero 3. Nyt ne alkaa muuttumaan jo aika mukavasti. Tarvitaan enää vaan
mutterit siihen. Joo, no nyt se olisi siinä hollilla. Se saadaan vielä. Mutterit paikoille. Näppärästihän se sinne kiristyy. Nyt se on tosiaan toivon mukaan riittävästi siellä alla. Että niin se tulee ketjulinja alemmaksi tuo alin kolaan. Niin pitäisi mennä sitten tuolla niinku oikealla puolella kuljetinta silleen, että ottaa ihan tuohon pohjapelttiin kiinni ja vie kaikki roskatkin mukana. Niin miten sitten käytännössä toimii. Tuolla ne ketjukäyttö pääsi ihan tehty ja hydraulimoottori tulee sitten tuohon sivustaan vaan kiinni. Laippalaakeri ja sitten tommonen normilaakeri siinä toisella puolella. Ja ketjupyörät on hitsattu akseliin kiinni ja sillä tavalla toteutetaan veto tuohon kuljettimelle. Ja akselirakentelu on ei keretty kuvaamaan, kun kamerasta loppui silloin akku ja sitä ei lähdetty kesken kaiken latailemaan. On vähän niinku paineita ollut saada tää kuljetin valmiiksi, keretään puita tekemään taas tarvittavan määrä kuivaa seuraavaan erään. No niin, pakkaset on pikkasen hidastanut tää meidän kuljetinprojektia, mutta nyt ollaan tässä vaiheessa, että kaikki noin muovikolat on saatu paikoilleen ja aletaan nyt työstämään näitä sivupeltejä sitten tähän jatkossa. Kuljettimeen on nyt tonne passautu väliin nyt, jos muuta kuin näitten kiinni hitsaus seuraavalla. Ei oikein toimi tuossa suojakaasuun kunnolta pullosta. Ei enääkään tule, sitten alkaa taas loppupaihe. En tiedä mikä sinne sitten päättää. Tää on tää korkikin kyllä niin jälkeen, että joku on varmaan vetänyt sen liian tiukkaan joskus tuon pullon, mikä tuli vaihossa. Niin, nyt se olisi saumattu siinä ja valmiina sitten toi toisen puolen hitsaus. Sitten olisi vuorossa tämä pudotuskouruasentelu. Kouru aluperin ollut täällä takana, mutta nyt se ei enää toimi, kun muuten ne puut pääsee putoamaan liian kauas. Eli se täytyy passailla sitten lähemmäksi suunnilleen tuohon kohdille. Sitten kun siihen kohdalle passataan, niin sitten vaan laitetaan toi kumiläppä takas paikoille ottamaan siihen. Estämään puitten valumista niin kuin alaspäin. Toivotaan, että se siinä toimii.
sen messolioppelin reikä. Isompi terä noin, siinä olisi ensimmäinen paikoilla. Sitten täytyy vielä tuo vastapuoli sapporautua. Se on suunnilleen siinä. Tarvitsiko sitä saada kallistettua johonkin päin? Sitä vanhaa. No ei ainakaan paljon tuota enempää, kun haluaa sitä kallistaa missä. Vai kuinka paljon sen määrästä? Johan muuttava uutta reikääkin siellä omiin samalla. Ne parani ihan liian pitkällä muuta se jää pussiksi. Nyt tää laittaa olemaan sitten ihan loppu suoralla. Enää tehdään semmonen pieni viistolippapelti tähän.
ettei tässä välistä tipu mitään tikkua, mitkä ei sitten koli kiinni. Että... Tämä on vielä toinen samanlainen lattia, täytyy hitsata ne yhteen, niin sitten tulee riittävä pitkälle. Niin, alkaa materiaali vähän loppumaan, niin tehdään nyt sille, että jatketaan nämä latat vaan ihan hitsaamalla tästä näin. Nyt siinä olisi pieni heittolippa, ettei se puhdaskaan moskat väliin. No niin, nyt se olisi siinä pisteessä, ettei puhutu enää kuin maalit. Ja sitten huomenna kokeillaan, miten se toimii. Ja viimeinen vaihe olisi sitten vähän maalia pintaa ennen kuin lähtee paikoille. No, se taisi loppua se maali, tulee meidän purkista siihen. Kesällä sitten vähän paremmin koittaa maalailla tämä koko kuljetin uusi, kun sen verran kylmä halli, niin tämä maali ei varmaan tässä kovin hyvin pysy kiinni, mutta saadaan nyt sen verran maali, ettei nyt ainakaan ihan heti ruostus. Enemmän maaliin tässä purkin suhtimessa valua ohi, se mitä menee tälle kohteeseen. Sen verran huonosti tuntuu purkista ulos tulemaan sieltä, mistä pitää saada. No. Siinä on tehnyt jonkunnäköistä tyhjennystä tuherusta aikaiseksi. Onneksi olisi saanut vielä pikkusen tulla, mutta ei siihen nyt tainnut tulla mitään.